huomisen miitti, niin teillähän on sitten, tieltähän löytyy, no jos tätä energiajuomaa on sinne huomisen miitti, tuossa minä jätän muutaman kotti, että minä jää sitten seuraavassa kansajia. Mutta siellä on sitten tätä Fatalikormit suklaata. Tätä löytyy eri makuusta ja 3 eri makua on tätä. Näitähän on täällä. Näitähän on aika paljon täällä. Ja sitten on. Siinä on chilijauhetta, nakamurit, smokit ja jinksavijauhettakin on tuossa. Niitä otetaan sinne tosiaan ja nuo ja vittu, no pitää kohta rekka-aato olla. Tuossa itsellekin sijasti 3 pötkköä tuota ja sitten tuota jinksavijauhetta ruokkaa. Ruokka on hyvä käyttäjä. Sitten jätään tänne kotiin niin vielä näitä muutaman laatikon, niin voi jossain arvonnossa tai muussa sitten järjestellä. Ja. Tämä on muuten helvetin hyvää makuista suklaata. Helvetin hyvää makuista suklaata. Ja näitä pystyy syömään, että ei nämä mitään semmosia niin, niin tulisia ole. Sehän on laamantaa päivä ja lähettää ajelemaan sen Kuopioon. Kuopion miittiä. Perkele. Lukkoonko minä sellaan? Joo, tiellä sitä on vaan pörrytellä. Kuopiota kohti. Mulla on aika loskanen keli jo. Loskanen keli, mutta eiköhän tästä selviä. Tarroja. Mulla on. No, no onko sulla? No, no ette työ sitten sua en. Saanko kuva? Siinä. Siinä. Sitten. Kiitos. Mulla on minäkin vaikka maan. Mitä nää? Jotta on tuluisia. Nagamoritsu. Make. Otahan suklaat. No perkele. Hei, saanko kuva? Kiitos. Kiitos. Suklaata ja... Suklaata. Mä otan tuosta. Saanko mäkin tämmöseen energiaan? Saanko minäkin? Kiitos. Saanko nimmä? No otahan nyt vaan. Energiajuomaa. Mä katsoin yhteiskuvaa. Kiitos. Voi katsoa yhdessä kovaa. Vittu tänne mä en mennyt äkkiä. No hyvä, niin sopii tämän repuun tyhjäs vittu. Jääkö vielä maisoutuja sitten? Ei. Ei jää. Ei tän oot. Jääkö tänne maisoutuja? Mä en jää. No nyt on mä leikkiin kato kaikki soutu nuoni. Homma on kerännyt alkamaan, jos otetaan kaikkea. Voi katsoa sinun kanssa. No, otapas. No. Minnekin sä oot menossa? Kalle, jos onko vielä? No. Ainahan semmonen järjestää. Mikäs vituun tus? Näitä mä nyt... Se on aika palkkakynä. Laadukas kynä. Otapas tuonne, minä otan tieltä kynä. Ootko ite maistunut, että onko tulisia nää? Ei ne tulisia. Ne ei oo tulisia. Pitää ottaa rehtumus. Voi sanoa niin vaan rehtumus. Tiedänepä sen minä... Ketun pois. Voitko sä mulle kätte? Kätte? Kiitos. Nimmari. Kiitos. No tarroja minä osin. Mäkin vois. Ne meni kato heti. Kiitos. Saanko yhteiskuva? No niin. No niin. Kiitos. Sanoppa jotain viisasta. No. Haistakaa vittu.
Se oli viisi. Hei, saatko sä yhtä? Ei vittu, teillä on. Saatko? Ota. Polttu pääsee sisään. Kiit. No niin. Ota se toisen puolen. On silleen niinku, että iteen. Ei vaan silleen tämän. Niin. No vittu, ota nyt jolla. Ei kun toisinpäin. Vittu urkua. No niin, helpottu. Ihan vittu. Jee, vittu satana. Jee, vittu jee, hienoa! Tätä kun otat ippeimmäsi, niin jaksat nussia. No onko se Joona muistanut nussia? Yhtäkkiä putkista jätkä tulee tulee. Tarroja. Oh, kiitos. Pistät sen sitten naisen nänneihin.